Tiesitkö, että revontulissa voit nähdä useita värejä ja muotoja? Tässä videossa opimme, millaisia värejä revontulissa esiintyy, mistä ne muodostuvat ja mitä muotoja revontulissa voi havaita. Revontulten päävärit ovat kellertävän vihreä, punainen ja violetti. Kellertävän vihreä ja punainen väri syntyvät hapen virittymisestä, sininen ja violetti ovat taas typpialkuisia värejä. Eri värejä nähdään eri korkeuksilla. Revontulinäytöksessä tietyt vaiheet toistuvat. Valoshown aloittavat vihertävät kaaret, jotka asettuvat itä-länsisuuntaisesti maan magneettikentän voimaviivojen suuntaan. Väripinta asettuu samalla pystysuuntaiseksi säteiksi ja liikkuu keskitaivaalle. Revontulien perusmuoto on kaari, hieman kuin sateenkaari. Tätä revontulten muotoa on kansanperinteessä kutsuttu pohjanportiksi. Osaksi revontulten muoto määrittyy sillä, kuinka kaukaa niitä katselee. Jos valot näkyvät etäällä taivaanrannassa, ne näyttävät pitkiltä ja nauhamaisilta kaarilta, mutta jos satut katsomaan valoja juuri niiden alapuolelta, ne voivat näyttää ympyrämäisiltä, yhteen supistuvilta muodoilta. Tällaista revontulimuotoa kutsutaan revontulikoronaksi. Vuonna 2020 tunnistettiin myös täysin uusi revontulimuoto, dyynit. Ne näyttäytyvät taivaalla lainemaisina, vaakasuuntaisina raitoina, joita arveltiinkin aluksi revontulet osittain peittäviksi pilviksi.